Moi! Mä ajattelin veijarihiiren kanssa näyttää vähän hiiren kynseenleikkuuta. Jotkut hiiret ei tarvitse ikinä kynseenleikkua. Ne saattaa, että ne kuluttaa ne ja hiirillä tuleekin olla pikkusen pitkät kynnet, että ne pystyy kiipeilemään hyvin ja ei tipahtele mistään. Mutta joskus kynnet kasvaa niin pitkäksi, että niitä täytyy vähän lyhentää. Ja tapoja siihen on monia, kuten myös välineitä. Mä itse tykkään suosia ihan äitiyspakaussaksia tai Fiskarsin vastaavia pieniä saksia. Tai sitten osaa käyttää kynsinipsuttimia. Ihan sama sinällään millä sä leikkaat, kunhan ne välineet on terävät, että ne ei ala repimään kynttilää taittavan sitä. Osalle, kuten feijarille, onnistuu leikata tästä ihan että se on paikallaan ja leikkaa täältä sivukautta yksi kynsi kerrallaan. Hiirillä tarvitsee leikata vain se terävä kaartuva kärki pois. Et siinä yleensä näkyy ihan selvästi paksu kynsi ja sitten terävä kärki. Riittää, että se terävä kärki vaan lähtee, eikä tosiaan kotioloissa ei välttämättä tarvitse sitäkään, jos se ei ole ihan hirveän pitkä eikä kaartumaan ihan selvästi johonkin suuntaan. Jos taas hiiri ei ole ihan näin rauhallinen, voi olla tarpeen ottaa se niin olisi ihan nyrkkiotteesta. Otat sen nyrkkiin ja siellä pidät napakasti kiinni. Jos se on löysä ote, se alkaa rimpuilla, otat pikkusen napakammin, niin se pysyy paikallaan. Täältä saa yksi tassu kerrallaan leikattua sitten, mitä tarvii. Voi kokeilla myös sitä, että otat hiiren näin, painat sen omaa rintakehää vasten ja sitten tältä sormien välistä saat yksi tassu kerrallaan leikattua. Se monilla onnistuu, moni kasvattaa opettaa tämän asennon hiirille ihan luonnostaan. Tästä pystyy myös hyvin katsomaan hampaat, jos tarvii. Saman hampaiden katsomisen pystyy tekemään tästäkin. Saman näkee myös mahaan ja muuta, ei sillä mitään. Tärkeintä on se, että sä itse oot rauhallinen, sulla on varmat otteet. Jos sulla otteet on epävarmat, hiiri alkaa varmasti jossain vaiheessa sitten vähän ihmetellä hommaa ja jännittämään kanssa. Ja älä leikkaa verisuonen, kynnessä menee pieni verisuoni ja siihen ei saa leikata. Voi kokeilla myös, jos saa hiiren kiipeilemään sormilla, niin näin, ja täältä kokeilla sitten leikata. Tämän toimin kanssa, jos hiiri on suht rauhallinen. Jos se on kovin vilkas, niin sitten voi olla, että joudut puristamaan sen rintakehää vasten tai nyrkkiin, että saat sen kynnet pysymään paikallaan. Koska jos hiiri kovin sätkii ja ravistelee tassuja, niin sitten se leikkaaminen ei onnistu. Älä leikkaa, jos eläin liikkuu, koska siinä on vaara, että menee sitten joku varvas. Ei meillä muuta. Onnea kokeiluun. Moikka!